niin, mä oon Saga Nyrén. Mä oon 30-vuotias IT-alalla töissä. Opiskelen Aalto-yliopistossa IT-ala informaatioverkostot-ohjelmassa. Mulla on 2 lasta ja asun Kauniaisissa, mutta mä oon ehdolla Helsingissä. Ja mulla lukee näissä mun kortteissa perustulo, yhdenvertaisuus ja ilmasto. Piraattipuolueen on valinnut siksi, että mä koen, että puolueena ajaa semmoisia modernin tietoyhteiskunnan asioita ja edistää yhdenvertaisuutta tässä toimintaympäristössä, mikä meillä nykyään on. Lobbauksesta, no siitähän se pitäisi tehdä avoimeksi. Et nyt me kaikki vähän esitetään, että ihan kun sitä ei olisi olemassa. Piraattipuolueen ajaa sitä, että olisi tämmöinen avoin lobbausrekisteri, mistä voi käydä katsomassa, että mitkä etujärjestöt on käynyt puhumassa kenenkin kanssa milloin. Me yritettiin kovasti saada aikaiseksi sitä, että eduskunnassa oltaisiin tehty julkiseksi. Hän oli oikeudenmukaan julkista tietoa, että kuka siellä käy, eli tämmöinen vieraskirja. Mutta eduskunnan, oliko se nyt joku kanslia sieltä sanoi, että sitä ei saa julkaista. Jonkun aikaa joku kansalaisaktivismina kävi siellä joka päivä kuvaamassa sen ja laittamassa sen nettiin, koska ne rupesi tekemään niin, että tuhoa sen joka päivän jälkeen. Tämä olisi ihan ihmeellistä kiemurtelua. Ja mun mielestä ymmärretään, että totta kai meidän näitä etujärjestöjä on ja tulee olemaan jatkossakin, ja se pitää vaan tehdä näkyväksi ja avoimeksi. Piraattifeministin. Se on se, että tämä yhdenvertaisuus on tämmöinen kaiken läpäisevä teema, mutta pitää myös ottaa huomioon yhteiskunnassa muitakin asioita, että joskus yhdenvertaisuutta mainostavat tahot niin on vähän liian tämmöisiä ihanteisiin keskittyviä ja unohtavat sen niin kuin käytännön työn. Että pitää niihin pykäliin paneutua ja päättää asioita. Idealismissaan saattaa niin kuin unohtaa, että maailma ei ole täydellinen, aina ei löydy täydellistä ratkaisua, pitää löytää se vähiten huono ratkaisu ja valita se. Se on antifeministien keksimä tämmöinen, se on tosi hyvin onnistunut, että onneksi olkoon heille, jos tätä katsovat. Mutta mä en siltikään suostu luopumaan erittäin hyvästä sanasta feminismin takia. Mä pystyn tekemään sitä työtä, mitä mä teen. Mä pystyn äänestämään, mä pystyn elämään itsellisenä naisena Suomessa. Ja mä en näe mitään syytä, minkä takia siitä pitäisi luopua. Kun mä sanon olevani feministi, niin tulee näitä, no entäs Saudi-Arabia, no entäs asevelvollisuus? Hei, Saudi-Arabiassa ei ole feministit vallassa. Asevelvollisuus ei ole feministien keksintö. Äitimytti ei ole feministien keksintö, jos puhutaan vaikka vanhemmuuden jakamisesta eron jälkeen. Niin feministit ei keksineet, että vain äidit osaavat hoivata. Nämä on nimenomaan niitä asioita, mitä me yritetään purkaa.